sattuu aina tää syksyllä tekeminen, niin ei tää nyt kyllä oikein mukavaa on. Nyt täällä on se muutama aste pakkasta ja nyt vähän niinku saattais luntakin tulla, että niin se, että tosta työnteosta otetaan se lämpö, että niin täällä tarkenee, niin kyllä mä tykkäisin ennemmin keväällä tehdä, mutta kun keväällä oli taas kaiken näköistä pientä tekemistä, niin ei sitten kerin, mutta se on hyvä, kun on tommonen hyvä maksamakkaraleipä ja sitten on vähän tommosta juustoleipää ja ai hitto, kuumaa kaakao. Tää on kyllä mun mielestä mettässäni kaikista parasta. Kahvan lämmittimet, niin nyt kun niitä on ekaa kertaa kokeillut, niin ai että se on luksusta. Lämpöset hanskat kädessä täällä saa tehdä, niin ai.